menee ystävälleni Joonalle Forsasta. Elikkä, onko kystä? Kyllä. Kerta kaikkiaan, arvossa juhlayleisö. Jönssi. Päivinen, kuuluuko täältä mitään? Laitetaan ne piuhat kuulomaan, kiitos. Meidän keikat itsestä ainakin, niin mua ei
jännitä lähellekään niin paljon mennä esimerkiksi tonne telttaan tai sitten tonne saarilavalle soittamaan kuin tänne. Meikä toivoo, että tää nyt edes menee kohtalaisen ok. Kiitoksia vaan, kun olette jaksaneet tämän aikaa. Selvä kappale siitä. Elikkä kiitos ymmärryksestä taitaa niin, olla. Kiitos ymmärryksestä sanoo Jöns. Mut mitä sanoo rumputaiteilijamme Sipe?